Tervetuloa, Salminen, puoluetoimistoon. Puoluetoimistoon. Kyllä, me päätettiin tiimin kanssa ottaa loppukirri vaaleihin ja perustettiin puolue. Okei, minkäs niminen puolue? Muut! Muut, okei. Kyllä. Te ajatte varmaan sitten muutosta. Mitä ei, vaan aitoa dialogia. Mitä? Just näin, Salminen. Ja täällä meillä on meidän kahvinkeittäjänä Suomen turkulaisin lehmä Jetro Mustad. Tässä mä olen, Nyksäväinen. Hyvä. Eli teillä on täällä niinku pelkästään siis kahvia keittämässä Jetro Mustad. No kyllä mä sitä itsekin aika paljon ihmettelisin. Ei tietenkään ole pelkästään kahvia keittämässä, nimittäin herra Mustad on myös maailmanluokan graafikko. Sitä mä ihmettelin vielä enemmän, mutta tässä tää on tää mun suunnittelema logo nyt. Aivan loistavaa työtä, Mustad. Okei, harva meistä on noutaa, niin kyllä. Sähän ymmärrät, että tämä ei tarkoita mitään. Just näin, Salminen. Ja kato, Mustad on meillä joka paikan höylänä. Hän hoitaa myös mielipidemittaukset. Kyllä on saanut juosta nimmaa paljon. Kauheasti on housut hiertänyt, kun koko ajan kauhean kiire joka paikka. Juuri näin. Näytähän niitä pylpyröitä nyt, Mustad. Noin, mä näyttän. Ne on kyllä tuolla toispuoli jokkeen, mutta voin mä... Ei niitä pylpyröitä, ne Salminen katsoo sitten myöhemmin. Ensin ne mielipidemittauspylpyrät. Ja ne pylpyrät, juuri no näin. Ne on tässä. No niin. Tässä kun katsotte, niin voitte nähdä, että ainut puolue, jolla vähemmän ääni kuin meitillä, niin se on sininen tulevaisuus. Mitä ihme? Siis onko sen niminen puolue olemassa? No mut mikä se on suosituin puolue? No se on toi ruskepuolue. Loistava idea, Mustad. Mikä? Se on vaaliliitto. Vaaliliitto, loistava idea. Mitä, siis mitä se tarkoittaa? Että nyt voi vaaliliittoa tässä päivää ennen vaaleja. Älä nyt kysele siinä, kun hän soittaa. Haloja? Se on Muuses täällä. Onko Pentti Olavi Liitikko toisessa päässä? Aina ilo puhua lehmän kanssa. No. Mä olen härkä. Mutta eikö sulla ole ne utareet? Pentti, älä mene tohon, ei, kun se sanoo ne sitten. Ne on vaat... 4 pippeliä. Näin. Pentti on pippeleiden asialla. Tää menee hienosti. Just tähän. Näin, Pentti. Kyllä kansa sietää. Me no ollaan en. Hyvät ystävät ja hyvä työpari. Kiitos, rakas ystävä. Yes. Nyt, se oli hieno puhelu. Juuri näin. Nyt meidän on tehtävä just niin kuin Liitikko sanoi. Mutta eihän Liitikko sanonut mitään. Tehän toistelitte vaan toistenne hokemia tuossa. Juuri näin, Salminen. Meidän täytyy järjestää iso vaalitapahtuma Narinkkatorilla. Niinkö se sanoi? Se sanoi juuri niin. Me ehditään vielä lypsää ääniä lehmille. Me tarvitaan sinne influenceri, bloggeri, modeli ja TV person. No mut mistä ihmeestä me yhtäkkiä 4 tommoista ihmiset saataisiin? Mustad. Me saadaan se omasta tiimistä, nimittäin se on yksi ja sama henkilö, Sabina Sorkka. Just näin. Nyt ei luoda lontaa, vaan legendaa. Juuri näin, rakas ystävä. Nyt, Sorkka, aletaan vähän brainstormaamaan. Ketä me voitais ottaa esiintymään sinne meidän upeeseen tapahtumaan? No, ainakin me tarvitaan katuuskottava räppäävä lehmä. Hyvä idea. Räppäävä lehmä, kuka se voisi sitten olla? Utare Henrik Tiihonen, eli Beef. Utare Henrik Tiihonen. Kyllä, hän tulee esittämään hittinsä Sorkka irti. Hyvä, niinpä tietysti. Kyllä. Sitten. No? No, komediaa voisi tulla esittää niin kuin vanha näyttelijälehmä. Huikeeta. Vanha näyttelijälehmä, kukas hän on? Sorkka-Pekka Petelius. No niin. Kyllä. Se on sitten. Eli meillä on nyt Beef, Sorkka-Pekka Petelius. Ja laulamaan tulee tietenkin koko kansan rakastama laulaja. Ja kukas tää koko kansan rakastama laulaja on? Mikko Kuustonen. Mitä? Tietenkin. Niin. No, Mikko Kuustonen. Mikko niin. Kuustonen. Ah, että ei esimerkiksi vaikka Mikko Muustonen. Mitä? Kuka? Mikko Muustonen. Siis ei sellaista ole olemassakaan. Siis Salminen, sä et voi keksiä näitä nimiä päästä. Se olisi ainoastaan typerää. Sinne tulee Mikko Kuustonen esittämään hittinsä Lehmät lentää sun uniin.